It's time for Learn Finnish with Sulka Siipi. And today we're studying colors. Värit. Punainen. Punainen. Sininen. Sininen. Keltainen. Keltainen. Vihreä. Vihreä. Violetti. Violetti. Oranssi. Oranssi. Valkoinen, valkoinen. Musta, musta. Ruskea, ruskea. Harmaa, harmaa. If you want a color like light blue, put a word vaalean in the beginning like this. Vaalean punainen. Vaalean sininen. Favorite color is lempiväri. Mikä on lempivärisi? Mikä on lempivärisi? Lempivärini on, and mine is red. And then some verbs. Piirtää, piirtää. Maalata, maalata. Värittää. Hei, hei, mikä sulla on, kun oot levoton? Mikä sua vaivaa? Sulla on, kun oot onneton. Mikä sun on? Hei, hei, mikä sulla on, kun oot levoton? Mikä sua vaivaa? Hei, hei, mikä sulla on, kun oot onneton? Ootko uskoton? Ei, en ehkä halua tietää.